Hei, anteeksi. Niin? Niin, ei kun sitä mä tässä vaan tässä, että oon kattellut sua, kun sä meet täällä. Niin, oliks sun vanhempas simpukoita, kun sä oot tollanne helvetti? Mitä helvettiä? Hirveesti. Oli ihan sikakiva olla. Ei mitään. Kiitti itselle. Hyvä kun jaksat lähteä. Hei, hieno maski. Ei juma. Hei, nyt on yks nainen tunkkas mulle. No niin. Mitäs mä sanoin? Kyllä tol naamalla naisia saa. Joo. Ei mut, mä oon tässä just kotiovella, niin kiitti vielä hirveesti ja öitä.